Tällä videolla puhun nyt vuorostaan ristiriitaisesti kiintyneen ja välttelevästi kiintyneen suhdedynamiikasta. Ja niin kuin aina haluan muistuttaa, että jokainen tilanne, jokainen pari on aina yksilöllinen. Tämä on vääjäämättä yleistystä. Eli vaan muistetaan pitää se mielessä, että jokainen tilanne on uniikki ja ainutlaatuinen. Ja koitan tällä avata niitä tyypillisiä reagointimalleja, mitä on havaittu, että ristiriitaisesti kiintyneen ja välttelevästi kiintyneen välisessä suhteessa on ja löytyy. Ja sen oman itsetuntemuksen kannalta, tai jos haluaa ymmärtää sitä omaa suhdetta vielä syvemmin, niin käytän näitä ajatuksia peilipintana ja kysy ennen kaikkea itseltäsi, että miten nämä asiat mulla näkyy, miten tämä ehkä näkyy meidän suhteessa, ja tee sieltä käsin niitä huomioita. Mutta ihan mini tiivistys, ristiriitaisesti kiintynyt kokee usein suhteessa olevansa altavastaaja ja ristiriitaisesti kiintynyt erityisesti ahdistuu erillisyydestä. Ja siellä on usein tosi vahva halu olla enemmän yhteydessä, saada enempi läheisyyttä, välttää hylätyksi tuloa. Ja niin kuin kaipuu siihen, että kun sä oot mulle saatavilla, niin sit mulla on turvallinen olo. Mikä on monin tavoin täysin ymmärrettävä toive ja tarve, mutta jos me ollaan asetettu se meidän turva ikään kuin vaan toisen varaan, niin sittenhän se on hyvin ahdistava paikka elää. Eli ristiriitaisesti kiintyneelle tulee ahdistusta erityisesti siitä, jos tuntuu, että joku uhkaa meidän läheisyyttä, tunks mä hylätyks, onks mä turvassa, oot sä ihastunut toiseen, voinks mä luottaa suhun, riitänks mä sulle. Ne on sellaisia tyypillisiä ajatuksia ja tunteita, mitä siellä taustalla on. Ja silloin, kun ristiriitaisesti kiintynyt kokee olonsa uhatuksi, niin hän alkaa pyrkiä voimakkaasti kohti yhteyteen, mutta monesti epäsuorilla tavoilla. Se voi olla varmistelua, ja nyt tämä on se kohta, missä tosi tärkeä muistaa, että tämä voi näkyä nyt ihmisillä tosi eri tavoin. Kaikilla nämä asiat ei näy samoin tavoin, vaan kysy, jos tunnistat itselläsi tätä, että miten tämä mahdollisesti sinulla näkyy. Mutta sellaista tyypillistä käyttäytymistä, silloin, jos ristiriitaisesti kiintynyt kokee olonsa uhatuksi, on vaikka semmoinen jatkuva yhteydessäolo, soittelu, viestit, vähän semmoinen tarkistelu. Joskus tämä voi näkyä valittamisena tai vaatimisena, että kun sä et koskaan, ja tällaisena mielenosoituksellisina tapoina ikään kuin testata, että onks mä sulle tärkeä. Voi tulla tällaista mielenosoituksellista vetäytymistä, että aha, no ei sitten, mutta pointti on se, että siellä on pyrkimys näilläkin keinoilla päästä yhteyteen. Kokee se, että onks mä sulle tärkeä, tuuksä niin kuin mua kohti, jos mä vaikka nyt sitten laitan tantrumit. Kaikki ei todellakaan laita tantrumeita. Osasta taas tulee enempi niin kuin ylivarovaisia, alkaa ylivaromaan sitä, ettei vaan aiheuta toisessa reaktiota, ettei vaan tuu syytetyksi vaikka liian tarvitsevana, mutta silloin siellä sisällä on silti se voimakas ahdistus ja hätä. Joo, no sitten välttelevästi kiintyneeseen. Ja taas tiivistetysti, niin välttelevästi kiintynyt taas ahdistuu erityisesti läheisyydestä. Ja tarkoitan nyt vielä läheisyyttä, johon kuuluu tämmöinen tunnetason haavoittuvaisuus, tunnetason myös tarvitseminen, se, että joku toinen tarttis mua tai että mä varsinkaan tarvisin. Näihin asioihin on usein torjuttu yhteys jo aika varhain. Ja välttelevästi kiintyneen alitajuinen pelko on torjutuksi tulo. Ja he taas usein reagoi tätä vastaan sillä, että he ikään kuin torjuu ensin ja he välttää läheisyyttä. Eikö se ole ikään kuin kätevää, että silloin ei voikaan edes tulla torjutuksi, jos ei oikeasti päästäkään lähelle.
No, näinhän se ei tietenkään oikeasti ole tai mene, mutta hyvä ymmärtää, että se on siellä taustalla oleva pelko. Ja välttelevästi kiintynyt on oppinut sen mallin, että vaan yksin selviää ja pelottaa se oma vapauden menetys. Ja silloin taas, jos välttelevästi kiintynyt kokee tulevansa uhatuksi, kokee ahdistusta suhteessa, niin hän lähtee vetäytymään, hän lähtee menee kuoreensa, hän jähmettyy ja alkaa entistä enemmän keskittyä itseensä. Ja no, ristiriitaisesti kiintynyt taas alkaa valtavasti keskittyä toiseen, että missä sä oot ja mitä sä teet ja mitä sä sanoi ja mitä toi tarkoitti. Ja voi helposti vähän niin kuin, no, hallinnan menetys on voimakkaasti ilmaistu, mutta kääntyy hyvin vahvasti fokus toiseen ja välttelevästi kiintyneellä fokus kääntyy siihen minun omaan selviytymiseen, eli itseen. Ja tämä nyt tuo tällaisen haastavan kehän siihen suhdedynamiikkaan, jossa voi lähteä tosi helposti isot väärintulkinnat liikkeelle, koska me harvoin näytetään tai edes tunnistetaan niitä syvempiä haavoittuvaisia tunteita, tulkintoja, pelkoja, epävarmuuksia, joita nämä tilanteet herättää, vaan me mennään niihin selviytymismoodeihin ja selviytymiskäyttäytymiseen. Eli ristiriitainen yrittää yhteyteen jopa vähän niin kuin keinolla millä hyvänsä, ikään kuin hyvällä tai pahalla. Välttelevästi kiintynyt taas usein ahdistuu siitä ja vetäytyy vielä enempi. No, mitä enempi sä vetäydyt, sen enempi mua ahdistaa ja sen enempi mä yritän. Ja sit sieltä tulee vaikka ristiriitaisesti kiintyneeltä se erokortti, että nyt tää olisi tässä. Ja tässäkin on monesti yrityksenä päästä yhteyteen. Onks mulla sulle väliä? Reagoitko sä edes niinku tähän? Miksi mun pitää huutaa sulle, että sä kuulet mut? Ja välttelevästi kiintyneelle taas nämä tilanteet on hyvin ahdistavia ja hän menee niin kuin enempi lukkoon ja kiinni. Tosi tärkeää muistaa tässä kohtaa myös sanoa se, että valitettavasti kaikissa suhteissa tämän kehän purkaminen ei ole mahdollista. Mutta puhutaan nyt hetki siitä, että jos me ajatellaan, että kumpikin haluaa muuttaa tätä kielteistä kehää, joka siis tietysti jokaisella parilla näkyy vähän eri tavoin, ja mä suosittelisin aina jokaista tutkia, että miten tämä just meillä menee, mitkä on meillä ne triggerit ja mikä se meidän tyypillinen juttu on. Tämä, minkä mä annoin, on nyt esimerkki. Mutta olisi tosi tärkeää vaan tunnistaa se, että tämä kehä ei vie meitä mihinkään. Nämä kehät on usein hyvin uuvuttavia. Ne menee usein siihen, että sitten me aletaan jo riitelee riitelystä, koska se toisen tapa reagoida loukkaa, ja sitten me riidellään jo siitä, että kun sä teit noin ja sä teit sitä ja sit kävi tota, ja me ollaan jo kadotettu se, että mistä tämä oikeastaan lähti. Mikä täällä on oikeastaan taustalla oleva se kysymys tai se hätä, joka liittyy jollain tavoin monesti siihen, että onks mä sulle tärkeä, saanko mä olla oma itseni, onks mulla lupa olla myös se, kuka mä oon. Ja näistä kun me lähdetään katoamaan, niin me ollaan kyllä semmosessa la-la-landiasta, josta voi olla enää vaikea tulla pois. Ja toki siis voi olla monia sellaisia syitä, joita on tosi tärkeä käsitellä. Suhteen rajat ja sitoutuminen, tarpeet, miten me saadaan tuoda tunteita esille. Todella, todella, todella tärkeitä teemoja, jos ajatellaan vaikka sitä, että halutaan luoda suhdetta, jossa olisi turvallinen ja hyvä olla. Ja taas, mitä on ihan huomattu kiintymyssuhteista, että turvallinen kiintymyssuhde itse asiassa monesti lisää itsenäisyyttä. Eli jos siellä on riittävästi sitä turvaa, niin se ei ole niin kuin millään tavoin uhka sille, etteikö saisi olla ja kukoistaa omana itsenään. Eli turvallisen kiintymyksen lahja on terve läheisyys ja terve erillisyys. Ja tässä ristiriitaisesti kiintyneen ja välttelevästi kiintyneen suhdedynamiikassa,
niin tämä läheisyys, erillisyys, homma on monesti, se on turvatonta ja se on sitä hakemista, että no onko tämä ok, mitä tämä on, ja sitten tulee sitä protestikäyttäytymistä. Eli tosi keskeistä on huomata, että nyt me ollaan täällä kehällä, tai huomata itsessään, että nyt mä toimin tavoilla, nyt mä reagoin tavoilla, jotka tulee siitä, että mun kiintymysmalli on aktivoitunut. Älä syytä itseäsi, älä tuomitse itseäsi, se ei vie mihinkään, mutta löydä enempi se ymmärrys, että täällä taustalla on nyt jotain haavoittuvaisempaa. Voisinko mä päästä kontaktiin siihen? Ja millä tavoin mä voisin toimia toisin, jotta mun omalta puolelta mä mahdollistaisin sen, että tää suhdedynamiikka voisi muuttua. Tosi tiivistetysti, ristiriitaisesti kiintyneen olisi tosi tärkeää lakata jahtaamasta sitä toista. Ristiriitaisesti kiintyneen olisi tosi tärkeää sen sijaan, että on ylikeskittynyt toiseen, niin kääntää vähän huomiota itseen siihen, että miten mä voisin rauhoitella mua. Ja ei ole mitään väärää siis kaivata toiselta rauhoittelua tai NS-kanssasäätelyä. Se on täysin normaali kaipuu ja tarve, ja hyvissä suhteissa se jonkin verran voidaankin olettaa, että sitä tapahtuu ja toteutuu. Eli en yritä hetkeäkään tällä sanossa, että yrität nyt vaan olla itsenäinen. Ei mene niin kuin näin. On ok kaivata, on ok tarvita, mutta silloin se on meille itselle tuhosaa, jos me toistuvasti jäädään yksin ja me vielä yritetään sieltä samasta paikasta samalla tavalla. Tuo sut turvaan ja hae siihen tarvittaessa apua. Apua siihen ahdistuksen säätelyyn ja hallintaan ja pyri pääsee kontaktiin siihen, että mitä ne pelot ja tunteet siellä taustalla on. Välttelevästi kiintyneen olisi taas tosi tärkeää siitä minun omasta selviytymisestä ja minun vapauteni kohdasta. Jos siis haluaa tätä suhdedynamiikkaa murtaa, niin kääntyy hieman kohti toista. Ei tarvitse luopua omista tarpeista tai mitään muutakaan, mutta huomata, että hei, minä olen myös osa tätä suhdedynamiikkaa. Ja mä olen myös vastuussa siitä, että mitä mä tähän tuon. Kommunikoi selkeästi, jos sä tarvit omaa tilaa, jos sä tarvit aikaa prosessoida, mutta silloin sä oot myös vastuussa siitä, että sä tuut takaisin siihen yhteyteen. Ja se, että tarvitsee omaa tilaa, tarvitsee aikaa prosessoida, niin se ei muuten tarkoita sitä, että lähempä viikonlopuksi ryppäämään Joensuuhun tai minne nyt ikinä lähtiskään, vaan sitten se, että jos tarvitsee sitä omaa tilaa, niin että olisi sitten itse, tai jos haluaa parantaa sitä suhdedynamiikkaa, niin sitten olisi sitä sisäänpäin kääntymistä ja reflektoimista, että mitä tämä mussa herätti ja mitä tulkintoja mä tästä tein, ja että miten me voitaisiin löytää semmoinen me, että me ollaan samalla puolella. Mitä tässä meidän välillä tapahtuu? Tutkitaanpa. Ei etitä nyt syyllisiä, vaan etitään ymmärrystä. Ja tämä vaatii nyt sitä haavoittuvaisuutta. Tämä vaatii sitä, että on tietyin tavoin valmis niin kuin paljastamaan, että mitä musta tapahtuu. Mitä mä toivoisin? Mikä herätti musta epävarmuutta? Ja tämä on usein herkkää, varsinkin jos siellä on taustalla paljon kokemuksia, joissa on menty niille kielteisille kehille ja urille, että nämä on oikeasti asioita, joita pitääkin harjoitella. Mutta jos kiintymystyylit kiinnostaa ja tunnistat vaikka tällaista kehää, tai tunnistat sitä, että oot itse taipuvainen aina jompaan kumpaan rooliin menemään, siihen ristiriitaisesti kiintyvän rooliin tai välttelevästi kiintyneen rooliin, niin lämmin suositus mun Ymmärrä itseäsi ja suhteitasi -verkkokurssille, joka alkaa 11.3. Toi kurssi on nyt tarjouksessa 49 euroa ja se sisältää 6
noin tunnin mittaista osiota, verkkoluentoa, jossa avaan näitä eri kiintymystyylejä, kiintymyssuhdetarpeita ja ennen kaikkea sitä, että miten me voidaan lähteä lisäämään sitä turvaa, miten me voidaan selkeyttää sitä vuorovaikutusta, miten me voidaan tarttua siihen, mihin me itse voidaan vaikuttaa. Koska niin kuin me, no aikuisina ihmisinä tiedetään, että me ei voida toista muuttaa, mutta itteemme me voidaan vaikuttaa. Tälle kurssille pääsee mukaan www.inhimillinenitsetuntemus.fi tai sitten tuolta mun bion linkistä.